sieltä Juha tulee. Hän vetää rivakasti. Hän tietää tarkalleen tilanteen. Hänellä on vielä minuutti 5 sekuntia aikaa lyödäkseen Tim Jaatto. Ja siinä hänen edellään menee miehiä, jotka antavat sitten tälle meidän pitkän huiskealle jättiläisellemme tilaa. Ja Juha tulee sieltä ja hän tekee kyllä kärkiajan. Hän kääntyy jo tänne stadionille. Tuosta ei ole enää matkaa kuin kivenheitto tänne maalilinjalle. Ja hänellä on todella kova vauhti päällä. Siinä nyt taistellaan kultamitaleista. Juha tietää tilanteen. Hän vetää rivakasti. Ja noin viimeiset vedot. 41-57. Ja hän on reilusti kärjessä. Siinä on peräti 40-36 sekuntia eroa Tim Jaattopiin. Ja nyt me emme jännää sitten enää ketään muuta kuin ruotsinen Tuomas Vassbergia, joka on sieltä tulossa edelleenkin. Eli Audi tulee sijoittumaan myös. Vassberg tulee ja hänellä on nyt 45 sekuntia aikaa. Kyllä menee jännittäväksi. Me otimme tuon 40 sekuntia tuossa 200 metrin kohdalta. Matka on kuitenkin sen verran epätarkka, että sitä on vaikeata sanoa. Nyt on enää hetken kuluttua 30 sekuntia jäljellä. Nyt 30 sekuntia. Vassberg tulee. Hän runnoo voimakkaasti Uwe Aunli siinä perässä 0,5 minuuttia jääneenä. Hän on ollut koko ajan siinä kannassa kopsuttamassa, kun Tuomas Vassberg tulee. Hän nousee tuota voimakkaasti tuota mäkeä ylös, tuossa tulee hiihtostadionille, on näkyvissä jo, ja tuo kivenheitto, mistä Juhasta kertoimme, on nyt juuri tässä. Ja siitä meni 10 sekuntia, kun otin aikaa niin edellisille hiihtäjille, joten eli tiukaksi menee. Tiukaksi 4, 3, 2, 1, ja noin! Sadasosalla Juha hävisi tämän. Se pistää kyllä nyt tässä mielet matalat. Yhdellä sadasosalla 15 kilometriä hiihdetään ja toinen on parempi. Pitkän pojan huono onni jatkuu kyllä edelleenkin. Muistetaan tuo niukka Sapporo bronssimitalin menetys. Tänään hän taisteli kullasta ja tuo kulta lipui meidän käsissämme sitten yhden sadasosan turvin. Juha kävi siinä rehdin urheilumiehen tapaan onnittelemassa Tuomas Vassbergia, mutta kyllä me putosimme täällä melkeinpä pehvallemme. 4, 3, 2, 1, ja noin! Sadasosalla Juha hävisi tämän. Se pistää kyllä nyt tässä mielet matalaksi.